No niin, on matkavalmisteluja ennen meidän seuraavaa Euroopan reissua, koska yksi meidän matkan kohteista on ehkä Britannia, niin mä olen etukäteen jo tutustunut, että mitkä on lemmikin vienti- ja tuontimääräykset Iso-Britanniaa. Ja sinne pääsee EU-voimassa olevalla EU-passilla, mikä pitää lemmikillä olla, ja rabiekset ja muut rokotukset pitää olla ajantasalla. Britannia on semmoinen maa, niin kuin Suomikin, mihin pitää olla ekinokokkoosi pillerikunnossa, eli jos et tule suoraan Suomesta, niin kuin me mahdollisesti menemme Ranskasta sinne, niin koira pitäisi ekinokokko lääkitä ennen Britanniaan menoa. 1-4 vuorokautta niin kuin Suomeenkin tultaessa. Euroopassahan on 3 maata minun tietääkseni, Suomi, Norja ja Iso-Britannia, mihin ekinokokkoosilääkitys vaaditaan, koska näissä maissa ei vielä ekinokokkoosi ötökkää ole. Ja yritetään estää, ettei sitä niihin kulkeudukaan. Ja Britanniaan pitää myös tehdä tämmöinen kaavake, mikä pitää paperisena tai ehkä se sähköisenäkin käy, olla mukana ennen Britanniaan menoa, ja se pitää koko matkan ajan olla mukana, jotta se voi tarvittaessa esittää viranomaisille. Ja tässä mä nyt on tietokoneella www.gov.uk-sivulla. Ja täällä nyt kerrotaan ylipäätänsä eläinten tuontimääräyksistä. Nämä mä olen jo lukenut etukäteen, ja meidän eläimet nämä muuten täyttää. Ja täällä se jossain oli täällä sivulla se kaavake, mikä mun piti täyttää. Fill in a declaration, tuossa. Noin. Ei-kaupallinen ilmoitus eläimeltä. Tuosta klikataan se auki. Ja tähän vaaditaan sitten ensin toi mikrosivursirun numero. Ja sitten passin numero. Ja toisesta kissasesta mikrosirun numero. Noin, ja passin numero. Noin. During the non-commercial movement, the above animals will remain under the responsibility of the owner or the natural person. Sitten tää pitää näköjään tulostaa papereilla. Noin, siitä puuttuu vielä Jaanan allekirjoitus. Ja nyt meidän kissat on valmiita lähtemään Iso-Britanniaan.